Juu, tässä olisi tämmöinen Xiaomin jännä lamppu, mikä toimii batterilla tai akulla. Tässä on hämärä ja liiketunnistin. Tämän tuli tänään Kiinasta. Katsotaan vähän, mitä siellä olisi sisällä. Nyt on paketti avattu. Paketti on hyvin tämmöksi Xiaomi-tyypillistä laatua, eli premium vaikutelmaa kaikkialla. Tässä on tämmönen lamppu. Lukee jotakin kiinaksi tossa. Tos voi tämmönen myöskin sen tarrapintakin. Täällä on vielä muutama batteri, eli tämmösiä AA-kokoisia 3 kappaletta. Ja käyttöohjeet. Löytyy myöskin kiinaksi. Mä olettaisin, että tänne sisällä laitetaan jotakin ne patterit, joten selvitellään vähän sitä. Joo, eli mä oon tuosta nyt toi suojusmuovi pois, tuossa on pohjas. Niin laitan se noin päin, niin siitä aukeaa sit paikka ja siellä siis hissi paikka noin tarroille. Ja korjaan tei pattereilla. Tuossa on joku kytkin tuossa keskellä. Eiköhän se vika laita siihen patteri paikallensa. Joo, patterit tonne. Menee niin kuin ihan näin päin, niin kuin voisi kuvitellakin. Kas, sehän toimii. Ihan hyvän säädöstä valoja. Tässä on erikseen kirkkaussäätö. Varmaan himmepäkin riittää komiasti. Nyt se on siinä. Ja tässä on erikseen muun muassa tämmöistä, että saadaan tämän kiinnitetty johonkin jännästi. Nyt saadaan tuohon kiinni noin. Taikka siis viimeltä seinän tai mitä haluakin tehdä. Eli tässä on automaattinen tunnistin, hämärätunnistin kautta liiketunnistin, eli sitten kun on hämäränpäin liikettä, niin tämä syttyy palaamaan automaattisesti. Niin kuin näkyy. Ja siinä pysyy valo jonkun aikaa. Ja nyt se sammus. Kun liikutaan vähän, kätetään vasta vielä, niin se syttyy heti. Tämmönen. Tämmöisen voi laittaa myös seinän tai mihin haluakin järkevästi. Tämä on esimerkiksi rappusia ja kuukuvalla. Tämmöinen automaattisesti päällä, kun on hämärä ja on liikettä ja sammu hetken päässä automaattisesti. Kyllä se kiinainen on vaan keksijäjässä. Ja koska Xiaomi, tätä on myös kestää ihan hyvin käyttöä. Tässä valmistajan mukaan akku pitäisi kestää noin vuodet. Ei välttämättä pönempi tuota lainkaan. Mut kiitoksia katselusta ja hauskaa ideajakkoa.